Rakkaat salaisten saarten suojelijat, apumme saapui viime hetkellä. Jos olisin jäänyt vielä hetkeksikin yksin torniin, olisin jäätynyt ikuisiksi ajoiksi. Saarten asukkaiden 100-vuotinen tehtävä on ollut ylläpitää onnellisten linnakkeen liekkiä, mutta minä en jaksanut sitä tehdä jäätyäni yksin. Onnellisuus katosi saarelta ja yksinäisyys halvaannutti sydämeni. Mutta te autoitte minua ymmärtämään, että kukaan ei pärjää yksin. Me tarvitsemme toisiamme. Vain huolehtimalla toisistamme me voimme ylläpitää onnellisuuden liekkiä. Minä olen syvästi kiitollinen teille. Minä avaan uuden aikakauden saarella. Olkoon onnellisten linnake tästä lähin avoinna ihan kaikille. Toivon, että kukaan ei ole enää yksin.